No, idę w ciemno, ma idziemy do tej prawy. On jakie? Nie patrzę po jakiejś. Tak sko ja jakie to będzie to moje streamy. Ma ei saa pilttiä tästä striimillä, mä voin korjaa striimillä. Niin, okei, okay, nyt päivämiseltä... Hello! No niin, en tiedä, ei kuulta. Hello! Hei! Hello! On kyllä tää. Niin, voi mä läksin valaa kohaa pelon. Joo! Mä pän teissä saaliin minä. Siinä on... Nattukai minkin... Nattukai... Ota, mä teistin korraksa mikrofoni. Älä korta! Wow! Tässä naljakkaat oli sinun jo puolikin mõtlema. Sometimes I think maybe these invasions are a good thing. Lovely day for an experiment, don't you think? People are dying. People are dying. Yes, they are. Yes, they are. Kas mä natuke? Great, give me one sec. Varmasti ensin. Mä tein Then people were killed not by monsters, but by other people. Without a common enemy, we wouldn't have united. We wouldn't have built beautiful Alienar on the plains of Anor. Can another feud really start in these days? Look at the immortals. What are they doing? They brag in the Hall of Greatness. They shed blood in the training hall. Not real blood, thanks to Phoenix. If we didn't have a common enemy, Pantheon Wars would have already stopped being a friendly contest. Is it going to be like this forever? Who knows? Who knows? Gods can change the world. Kas soengute muutmine on tasuta või? Ma praegu uurin, kas ma saan muuta. Jah, ongi. Ma ei tea, mida panna. Oh. Ma ei tea, mida panna. Thank you.
What's up? What's up? Niin. Tiedänä ku millis soengut panna.
Selline. Aleluya. Vaya, mis... Aleluya. Aleluya. Oja, mini. Vaya, mis... Vaya, mis soengut panna. Pakko mingi soeng. Ma ei tea. Vot, see sobibki sul väga hästi. Olegi see. Aleluya. Nii. Saga mul kutsa. Kohem. Ei saa on, mul ei ole seda, et ta tasuta saab. Palun, okay. Vaata korra minu laivi. Käib ilus. Liiguta siis ennast paks. Vaata. Ma liiguta ennast. Liiguta. Ah, enam vähem. Vähe pal on mingi väiksed. Törku meil sees. Kohem. Nii, kus meil siis on Annabella sõna saatsime? Vanessa on ka sees. Vanessa on ka sees. Vanessa. Ma Vanessale ei hakka saatma. Pekki ma pean testi minema tegema. Aga okei. Jätame praegu see sinna paika pärast. Võtame siis mingi mappi. Vaatame, kas mul siit on lõpetanud. Mul oleks vaja, jumalad. Okei, tänan. Nii, palju ma jumalad sain. 180.
äkki saamme siellä mappidehon. Taks sattukka ne suuremmat mappidehon. Äkkiä lähme teemme jumalattakö sä lära. Lähme teemme jumalattakö sitä. Please, että anna mulle jumalattakö sä tota. Jepi. Niin, vota on. Vota jumala. Vota minä päästä vettä sinkeä. Alppialta. Alppi on näppiä. Tsee. Mutta mä vetän sellään. Tule siis se korti ratsu pelt maha. Alppi, mä traktor meeri sinne nyt. Mä olen joku veikkee babyi kappamaan. Rääkendaist. Birds are the most numerous part of the Reaper army. They're cannon fodder. They're not too bright, but their large numbers and a short reproduction cycle more than compensate for it. Kasuttaa nyt jumala joutu, kun mulla on telut mahaa. Pekki, mulla on putsis. Mä sain sinun pärs... En mä mutsin tillo kesäks. Perse mun painan jumalatta. Mä ittisin kurat... Oissaan jumala, kyllä tulee taevaas appi. Mitä vittu? Sä ei teluta. Miten nyt mä... Vettä uuesti jumal. Ihan mä oon vettä nyt ei isä mä olen niin pisikkenä. Hehehehe, mä olen pisikkä. Mä sekään pisikkenä. Kõige lihtsam vajuta alt nuppu. Ja siis vajuta paremat klahvi. Alt nuppu nii. Ja paremat klahvi. Mis paremat klahvi? Kla iirel. Hoian alti veel või? Nii. Ja vali sealt ise mis relva. Võtta jumal. Se on se, aga ma ei saa jumala võtta. Ah, pitu vaht. Keegi oteks, siin on mul. Varu jumal. Türa, ei ole siin ka mul. Oota, okei nii. Oota, seisa paigal. Oota, võta helm, mul on nüüd see peal. Ma ei saa midagi võtta. Eski vajuta. Mida? Eski vajuta. Ikka on. Mis asja on? Mis asja su peal on? Ma ei tea. Vaata, ma saan ainult kõndida, mitte aus. Kuidas seda saab teha? Ma ei tea. Kuidas seda nuppu vajuta siin? Kuidas sa kõnnid? Okei, lähme näen. Käme jõud ja käi üle siit enam.
Okei. Okay. Sorry, aga tämän nahkosit. Completed. Sä rikkusit ära, mä läksin kurat raiskasin Jumala sinun päästä raimimaan. Jumalat, jos kasvot tätä. Niin, okei, okay, mä saatan tuista sulle kutsua. Miksi mä sulle saattaisaa? Heillä on kopis mulle. Miksi mä sulle saattaisaa kutset? Mä en tiedä. Oota mä missioni mappis välja. Tule välja sieltä! Kes mä välja saan? Vaiutta yksi teistä. Niin. Ja vaiutta completed. Nähä me teemme laste mappe siis. Saata nyt uudesti kroppikutsi. Saat sit vaan. Jaa. Mä itse sellega ka sa vist hakkama ei saa. Raudselt ei saa. Oi jumma joo. Mä saan kohe suutumaan. So glad that you're with us. We'll deal with this in no time. Mitä sä näet nyt väikäs tästä jakovaa? Transformeri sinä,
Oliks pein kohe seda kasutada? Asja sa iidvaad. Vales kohas, sa tuled tagasi. Ta paranad juba. Mis alla läksid? Peabki alla minema.
Tää on siinä pettäminen, jumala ees. Kuule! Väga hea! See mulle meeldib. Rohkem saab seda, kus gruppi kaastas ka 4 tükki. Nii, mis te üle mängrebi? Vaid defi. Miks mul sahte ei tööta? Ma lütsin sahti välja. Nii, okei, ma tõen järgmise. Tegelikult ootame, lähen ka kotis korraks. Oh, ma saan
Mä sain levänti ylässä. Miten ne? Mä voin se kuitti jakkaa me tyhjentämään. Olen niukki sitä luitti mitä enää vajaa ei ole. On, ota he kuitten juurtulta. Okei. Okei. Mä oon niin jatkuvin jättöt. Oi, Sandri. Niin, paljon mulla on 20 alles. Oot sen takia hieno, 20 jopa. Meillä on vajaa juurta saada. Kus siit soinguid muutusin? Ma vaatan, äkki mina saan mulle seda kristalli või... Ei mitte seda. Vä? Ma ei viitsi praegu. Kuule ta? Ma ei viitsi praegu. Kuule ta loota, ma olen... Pärast. Oot nüüd... Pärast! Lolla hakkas sa elad või? Ma vaatan ehk, kuidas sa teed, jah. Õppi surema. Õppi kuidas surraks. Õppi. Kelläkö sä kattasit sun?
Älä sieltä possi nyt minä sieltä, kun lähdet ampua. Pahella näy. Siellä jopa possi, kun jopa lentäisikin vielä jakossa, että jopa onko se possi juurta. Saa jo pysymme. Ja tuo ottaa mä nyt. Mitäs sylässä rikkasit? Jopa ärkkä pellejä jopa. Oota, mä koko natukin elus. Lase maha se. Mitä, kes se veel välja tuli? Sinun se pärvä. Oota, mun koko natkeen. Niin, vajuutta R, voittan sulla. 1, 2, 3, ja läks! Lase mahaa se boss, mä olen surmi. Laseta nyt mahaa. Lase mahata. Killi, killi. Joku ei saa mä. Ai jommel. Sieltä jumala, siis kun jo. Sä ei saa minkä elusta tai tappaa niin. Jumme ei oo tuntunut vaan. Mä oon kasvanut. Joppa polla, mä ei tiedä. Oh god damn. Mä otan sellä ja mä ytlän kun läkki ja mä ytlän kun sä tulistat räikäält. Oota, mä juon ka kohe Niin, ja lase erreikaa. Okei, yks. Kaks. Läks! Lase nyy!
Christ, ei jõudnud, siks asjal kasu. Ära jookse minema, see boss tuleb järele! See tuleb otsas peale! Mul langevad elud ju, kus on mingi võimalne asjad, et ei vada mingi väga kurjus on midagi selline. Kas siis on? Ja. Miks sa saad surma kogu aeg? Ma võtan oma kõige võimsama jõu, raisk. Mõõk, raisk. Mõõk on mul kõige. Kuidas seda võtta sai? Mis ta oli alt? Oh, kurega! Mis asja? Mis ta oli alt või ja see va? Alt... Alt... Mis on lihtsalt alt? Jah. Ja... Klahv. Sisi. Ja klahv üks. Sisi. Iire klahv, parem klahv. Lisa... Oi, sorry. Osta mind ka ära. Okei, hakkab. Veel sitamat relva ei saanud võtta, va?
kukaan ei, ei mitään vaan. Saisi se on. Mä oon joudut sen kylänä. Mä oon vaatamme nyt parhaillaan, ennen sinä kai. Me ei saa näkö niin sitten tos. Sellepäristä et saa. Milline see mõõga märk on? Ase. Lähme. Kohe. Ma olen. Mida sa tõllad? Kohe. Sul ei ole seda. Ei tea mida. Vaata, sul ei ole seda kõiki. Sul ei ole sellist riietust. Se le cato. Ojalá se vota. Sí.
Paco. Miks see nii pisike? Tegelikult vaata, see on nii pisike näe. Miks see nii pisike näe? Miks see nii pisike näe? See on nii pisike näe, nii pisike näe. Kuidas see võimalik on? Kuidas minu kõige suurem ole, see on nii pisike näe? Tegelikult, kuidas me pisike oled? Jooks ära ees, kui see valge asi tuleb, see sõida sust üle. Jooks ära! Tappa neid pisikesi ja ma tegutsen selle bossiga. Joi.
Thank you.
Mitä kun lennät sä saa? Mitä sä kiivateka lennät sä saa? Kiivateka? Jaa, voi niin saa. Sä lennät jo. Sinulla ei ole neitä. On kyllä. Neitä! Näitä mulla on sul neitä. Se on... Oh, kuule, tead päris võpus relv on pikat ja mööka. Sa läksid liiga mitme vaenlase peale, ära mine! Sa ei tohi sellele tema ligi niimoodi.
A mitä vittu? Mun robot on... Oota... Oota varrella minä. Minulla oli robotteja. Oota. Ai. Thank you.
Oh, vittu. Mitä mis teevää? Voita möökkä. Ossi Joonas. Mitä? Eiks sit jatku aras sureet jällään? Jouksako se V-keeris tulee?
Ma che dita, che ma che sono, ma sei? Mamma mia, poi sei. Perché un po' lo scopo. Ma ste chita. Ota. Käskisinpä sul minna vä. Jeffiks teist. Okei, mä tulen kohe takaisin, niin että sitten mitä se on mitenkin muuten viimeisellä yllä villi, jotta mun koe ei tule takaisin.
Niin, mä olen takaisin ja... Niin, ole takaisin. Niin, pehmeä siltä. Mä olen vaatta, mulla on... Mitä mä teemme, mitä on maailma? Mä olen minkin sukuna... Avattat maailmat on niin juura, mulla on vaja sitä saata praegu. Mulla on vaja sitä... Siinä ei ole minkit seiru. Okei, kaikki siinä on tapana kanssa. Ah, ei, vaan siis. Muut panemme sit sellan. Oottaa natukkina omalla vaan aika. Thank you.
Selección nada más. Ya, vale. Ya, revelar. Excela. Ni se sé. Ni se sé. No. Koha ottaa mulla selväs, mä niin nörkkä olenkin. Mulla on... Mulla on katolla vaatteita. Selvä, mä oon natukkana orentan omaa jouvallikkat. Mä penko vaatamassa, mulla on karkana tässä.
Kohe, jam. Jam mulle natuke aega. Oota, ma panen selvas, ma surengi nagu koer. Oota, ma selvas surengi nagu koerna. Mul on jubinad puudu. See on uuendus ju vahepeal. What? Decided to move to the capital under the immortal queen? It wasn't my decision, but I don't mind. Your wife decided it. As if. It was Templar captain. We were evacuated 2 days ago. They came in the morning, roused everyone, and told us to start packing. Oh, wow. Your village was so quiet. There weren't even any remnants around. So, you were attacked? Not quite. It was foggy the day before. But the fog was really strange. Green and foul-smelling. It was making everyone dizzy. We thought it came from the swamps. I remember the cauldrons that Reapers placed everywhere. What for? Poisonous smoke comes out of them and kills everything around it. But I didn't think much of it. We all watch the news and think these things won't happen to us. Yes, I should have started packing right away. We were in such a hurry. I left too many things behind. So the green smoke was coming out of the cauldrons. It was. Oh, fuck! Inhabited by aggressive flora, making her barriers is not recommended. Snata, miks sul kutset ei tulnud? Mis sa välja läksid? Ma saadan aspekti sulle. Võta nüüd. Oot, ma võin tope. Võtta midagi keerulis. Kus ma nüüd, et see on? Kohe, nüüd ma ei leia seda üles. Ma võtta helmul lõpetas koimukalt ütlemise. Üks siir ka kukku. Võtta helmul. Sa ühendasid Skywalkeri sinna või? Nii.
Ta ei tööta seal. Jaa. Pane ta välja selle pärast. Mul lõpetab ka töötlemise. No. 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 Kohe ma otsi selle mappi nüüd üles, ma kautsin selle mappi ära, mida ma tahtsin. Iana's temple on Alacor Island has long been abandoned, but it pains me to see it fall into enemy's hands. We need to restore order. No. I'm counting on you. Давай. What the heck, miks oli 90%? Miks ta nüüd 100 vahel see 139 seda on? Tegen valesti, sa oled teinud seda mappi vää? Jumma joo, mis mappi?
karakter, niin on. Sen relvat ottamatta. Mut mä ei saa ottaa enää relvaa. Saat kyllä kohe. Mitä vittu, miksi se on joku, että mä oon jo mitään.
tengo, tío. Es que me lo cojo. Gente, le voy a ver, ¿no? Aloitan mitäkin muuta, mä en tiedä. Mitäkin on, koska sulla on valaistus, se on karakter tuon ylävaatetta. Fight the complete. Niin nörk karakter. Mulla on mitäkin vuodesta karakter, nörk, mä en tiedä. Tämä on itsestä, ei mitään. Come, missisikam. Sinä on jo joku näkö, vaikka kiinni näitä ei saa. Ja näin missisikam. Okei.
Närveltä muistin tapa närveä itse. Mitä se närvi läpi siis sitä tumblatti mun takaa. Se on närvi käteitä. Mulla on vajaa 200 setaa saata. Ennen ei saa mitäki väliä. Paljon mul koos on? Mulla on ees 22, mä en yhtäkin missiooni saanut ära tehtud. Oota, mä otan vielä yhä mappi. Yhä, please. Mutta. Mä vaatan niin. Kohe vaatan. Se on full. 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 No? Se on full. Oota. No, mä en tiedä, se on nörkää. Right on time. Someone has enabled the altars, and now wardens keep spawning near them. They are extremely dangerous. We must disable the altars. The first two are right next to you. You can start with either one. A mitä? Kaikki on niin korkeat vaa. Mitä on valasti? Ah, mä en tiedä. Sä voitsit nyt kerron.
Mitä pitää tehdä? Voittaa isää! Lämm välja siit mappist. Saadan uuesti kutsa selle, võtta isä äkkis. Võibolla minul on liiga kõrgel. Sa võtta isä mingisugune mappa. Oota, kõigepealt võtta gruppi tagas. Näe siia peale pidää. Kus on see, vaata see kõne nagu kilbi märk on. Et... Siit küll ära võtta. Vali kas või alguses mappi. Ei, siit endas kategooriaks. Nalja teed vä! Veel hullemaks! Ei! No. See on ühe inimese mappa. Võta makka! Sinul ongi need mappid kõika! Oota! Ma saadan sulle... Oota! Ma läksin kui... Ma korraks vaatan! Jaa, mulle ei ole nii! Sinul on... Ta valisi, sulle sadan sulle. Oota korraks, ma teen nüüd niimoodi. Võtta uuesti inveid vastu. Nii, ja oota, ma vaatan nüüd uuesti. Ma läksin sinna tabelisse. Jäin esimesed. Sinul on üle võlli! Mis üle võlli? Palju su levend on? Minu levend on päris kõrge. Näita korraks! Sa oled väiksem kui mina! Aga miks ta näitab niimoodi? Ei tea, võib-olla... Okei, ei tea. Vaatame, kas seda ei kai suuda teha või? Siis võid välja minna, kui siis ma parem teen üks sind. Täpselt sama. Mu jõudega ei üle. Meie pekki. Aga siis ka siin on veel lahkade viimärk ja...
Ja minä ajan etas ja mänkin. Minulla on vajaa saata kokku 200. His army from a desolate world of poisonous waters, radiation, and the dead hopes of perished generations.
Liiga paljon, kun läks näin. Se on nyt. Se on siellä se on siinä. There can be only one victor, and it will be me. Is that all you can do? That won't help you. Ei teinut 100% eroin. Päitsä päikkää. Mitä se 100% tekeminen? Tegelikult mul on üks plaan, aga ma ei tea, kas plaanis kasvuga teilt on. Yeah, I'm a bit, huh? What the heck?
pelon. Niin, okei, vaan tämä nyt. Okei. Niin. What the hell? Okei, sä oot sain jopa naku. Se peksikin tehäksi. Me sillä arvaat meitä! Siellä on jättet. Mä en ole. Fuck, se ei lähnyt läpi vähän. Tai itse edes. Okei, kun sinne väliin. Selleks läpi. Paksiks kaikki! Tätä mä ei saanut. Okei, siis vaan ei ole paistaa saanut. This creature killed our men. Watch out for the axe. Miksi pussille ihan lattakossa oli puhas? Upukkel maas nää. No nää. Lahem. Liikutta, eikö katsella niin lähellä? Paljon mulla niitä on uusen alas. Fuck, miksi ne niin mä tekin? We barely caught our breath after the first wave when this monster appeared. It tore one of our men apart. They surrounded us and drove us towards the center of the island. I don't remember escaping. I can still see those horrors. Okay.
Mitä mulla voi avuttaa ratoraptoria? Niin. Teillä on, okei. On pakamistuksessa mulla. Oottaa. Onko mulla vaan 3 tykkiä? Mitäkin tekemättä? Mitäkin tekemättä? Miks mä neid ei saa 3 tykkiä? Se on ensimmäinen boss. Ei kiinni. Rikkoja. Assurnat. Kun se vikko, että me ei sano. Kun se vikko, että me ei laippaa. Killimatta ne jättä. Sitä on ollut konkreettia. Tämä on paras. Roses. Well, blowing it up. There are chance, of course. Sometimes we fight other fans. Scars are only attractive on a man. I'll take the duck calls. Right. Just don't be afraid. The rose around. Wait, Mr. Morton, send us a more lemmik. Niin, okei. Ottama. Edase. Samme 129. Niin, okei. Samme siellä räätä. 95. Hänna vale. Kyllä se on tarani. Hommas on tarani. Niin. Tehty. Uutta höylyä.
sitten. Niin. Ah, ne jälleen tuli kristallit pakka. Paganda rikku se rampas. Läks kaikki. Niin, okei, okei. Kiitos. Hyvää katoa. The state of the buildings is unsatisfactory. Be careful, unless falling into water is your ultimate goal. Kyllä! Sanabella on lakipapa kyyti. Ära lakki sen! Spawner detected. Probability of suffering physical damage has increased by 14.7%. Branchia niscid, a rare species of extremely dangerous carnivorous mushrooms, have a unique scent. Try to enjoy it before you die a painful and inevitable death.
Sorry, mä lamentasin mikrofonita. Väga sorry. Sitä maskasin vähän väliä, kun mulla se mikrofoni jalku. Miten jalku vai? Peksinkään ajaa vasta mikrofonia. Fuh! Sure, I'm glad that the immortals responded. What's wrong with mine, man? Mitä? Kainne. Mitä mä sen tekemään pian? Kus mä sen? Mähelle, kun mä ei tahaa sinne missioona sitä, mä otan. Okei. Aa, fuck, se oli... Okei. Oliko pitänyt sitä jopa? Äkki se bruuni vielä parata ja malli. Ah,
Okay. Wow, it exploded! You blew that hunk of junk to smithereens. This is recording its signature. Get back! Just look at it, it's livid. Its systems are in overdrive. Okay, I have this demon that I'm gonna have in. This one isn't a threat anymore. He thinks you're one of them. I wonder if he considers you a mechanoid or believes it became you. Hey, fuck. Niin. Yltisel. On se. Siin tehty. Mä pitää olla minä mä sit avattu maailmasta. Lääkemiselmä. Sä näkäisi sitten mitä mä sille erää. Mis me täältä saa? Sometimes I think I miss my signs at last. Minä minne. Mä oon kohta mukaan edes minkä missä on vaan. Minkä mappi? Se oli sälipyörkä. 129 ei ihan vettunut sitä. Oi, se läks jo vaan. Mä ei oo minkin treenin kuin tekee mun. Okei, võtme selle teema vaatama ära. Kui tugeval see on.
destroy barrels to inflict damage on nearby enemies. Fire the barrels with explosives in the peaceful city. This question is number 5 of the top alien search queries. Thank you.
llamabas? Yo no sé. Safety, but there were mantides everywhere. Paljon meillä se on paala. 36 olis. Kelle mua venakkamaan? Vaattamaan pitääkö venakkamaan? Alkaa mun kaikki natukkainen tyhjentä. Tämän puhjimisessa mä aloitan itsellä öljää. Praktisesti on. Ei, kalleen.
Okei, sillä se voi myös samaa sitä. Sella siitä. Tää tekee mitäkin. Okei, nyt jopa lähellä. Okei, nyt läks jopa. Sitä näkö juuraa sitä. Okei, sit se. Thank you.
sen on parempaa. Väristä. Ei saa olla, fuck! Okei. Okay. Mä tinkin praku isän tällä. Mä tekin enää sen tappoo, että itse on peikkiis. Mä tekin enää sen tappoo isän, mutta enää sen tappoo. Niin se olikin. Everything's fine.
I have detected an energy spike on one of the lower pads. Find out what's there. Kui suur see meil on? Kas meil ületab mingisuguse palju see on? Palju see on? 76 me ei saa ei ületa meie taset okei, see on nii taset tegelikult oodama taset tagasi minna alles 38 millised ma siis täna nii kokku ei jõua siin ka nautida, et okei, ma ei hakka mingisuguse see on nii kõrge kas ma ei tea, kas ma tarvan millist nii mõtletama nii seda ma ei hakka tegema seda ma ei hakka okei, vaatame mida on selle palju siin need bosside pealt We locked the gates and tried to escape. Deceit had the key, but he is probably dead. Kus? Kus see? Kus see siia sai? Surnud.
Älä nuuttaa, sä et vaan surnut. Surnut ja surnut. There he is. Poor guy. Here's the key. Now you can open the gates. Surnut. Miten se varaa lähti? Surnut. Surnut. Surnut ja surnut.
Zorno. Zorno. Cállame, Zelda. Zorno. Sorno. What is it? One less clutch to worry about. Take that, you vermin! But that's probably not all of them. Minun kun kattelemaan tuli enetsejä. You have destroyed all the eggs. Those monsters wouldn't dare show up again. I guess we should check the beacon as well. Eggs could be there too. Go to the other gates. Thank you.
Aga palju mulle oleks veel vaja, et ma saaksin selle kätte. Kus meil on see? Meil on vaja 35 000 neid. Täitsa lõpp. Arm. Töötlemise muud, okei, ütleb mulle. Aga okei, siin elemise rubrik ja põhimõtteliselt on meil siin kõik. Et ma ei täna iiksena mängida, et vaatame mingi päev mängime võibolla. Tõvõtame natukene jumalat, et olen kuskas. See on teha mingisuguse mappi. Natuk nukeva mappi ja... Ja siin just on kõik okei, tai, et ma siit lõpetan tänaseks aitab küll, sest mängimisest täna ja ongi. Okei, aga. Et on, me vaatame. Mängi või kaab, võibolla Skywalkerit veel ja siis. Siis mõtlesin, me vaatame veel midagi mängima. Okei, paka siis.